Mitäs seuraava soittaa? Ai minä vai? Halo. No Ismo laitella tässä. Terve. Kassakone kilisee niin, ettei ajatuksiaan kuule. Vittu. Minkä takia? Sainpa hyvän tekosyyn tulla ottaa vähän huikopalaa. No minkälaisia syitä ne oli? Mä oon pahoillani siitä, mitä mä tein Julialle. Vähän suihkussa tietääkseni. Siis siellä sun asunnossa vai? Kyllä. Mutta olisi ihan hyvin voinut olla. Meidän kellarissa. Ja vielä pesäpallomailalla. Vai niin? Saattaa kuulostaa vähän oudolta, mutta ties vaikka se Osterilautanen olisi katettu just sulle. Mitä sä nyt meinaat tehdä? Perunamuusia ja ties mitä muuta. Seppo hei. Aha. Vain taivas on rajana. Kyllä. Seppo Taalasmaa. Terve. Ei Elina voi määräillä, mitä mä omassa kodissani keittelen. Vai niin? Paketti hiivaa, sokeria 6 kiloa, siitä tekijälle suonikohju tai muutama liikakilo. Mikäs teidän tilanne nyt siellä on? Kohta täällä elellään kuule kuin kartanossa. Ei se nyt kuulostanut hienolta tilanne. No, eihän tosta kapinesta mitään haittaa mun huoneessa. No. Pullo persuksiin ja hyvää tulloa. Mitä, oot sä juovuksissa keskellä työpäivää? No olen. Poika. Jos toi asia vaivaa sua niin kovasti, niin kerro Lasselle koko juttu. Sillähän siitä pääset. Kyllä. Sä et ole oikein hyvä puhumaan näistä asioista. No mitäs varten te soititte? En minä tiedä. En tahdo, että vuokseni sä järkytyt. Joo, mutta ootte sitten humalassa siellä molemmat? Pidetään tää pannuhomma kuitenkin meidän kahdenvälisenä salaisuutena, joo. Nyt kännissä soittelette niin kuin radioon. Että... Ehkäpä. Anna sitten takaisin tälle kaverille. Yhdet vaan otettiin. Ismo muutti meille. Hei. Terve. Terve. Mä toivotan sulle onnea ja menestystä. Sä et varmaan muista tästä keskustelusta yhtään mitään aamulla, mutta... Kuules tyttö, mä olin kauppias jo silloin, kun sä olit vielä kapaloissa. Me lähdetään Taalasmaiden kanssa sillalta alas. No sit se varmaan selviää se asia. Kyllä sä oot melkoinen sonne. Hyvä. Kyllä säkin vielä sen oman kämppäs löydät. Asiat selviävät. No hyvä. Terve. Terve.